Alkuun mä en ollut ihan varma, halusinko mä olla mukana. Elämässä on taistelua arvoinen. Tuli sellainen olo, että jos niin kuin aina kieltäytyy ja sitten ehkä jää jotain jännittäviä asioita kokematta. Mulla on tänä vuonna vähän sellainen asenne ollut, että mä sanon kyllä. Uudet tähdet, uudet tulkinnat. Vain elämää. Perjantaisin 8. 4. lokakuuta alkaen. Nelosella. Katso Nelosen, Jimin ja Livin suosikkiohjelmia. Myös ruudussa.